Samuli noihin potkulla vielä. Oi! Oi! Hän kokeilee Jukkis lähellä vähän. Hän kokeilee. Oi! Jalka potkulla vain. Oi! Hyvä! Hyvä Samuli! Tästä pallon siellä. Oi! Tuossa on hienoa! Tilanne loppuu. Kädet tarkkuu! Voi just tolle! Mä rentoi potkuja sinne vaan! Just noin! Noin! Kädet tarkkana! Kädet tarkkana! Just, hyvä, hyvä! Rauhassa! Hakee takajalkaa! Hieno! Ja sieltä! Oi!
Ota se vaava takakäsi. Ja vaava takakäsi. Takakäsi uutis. Nyt on pehmeä, nyt on hake palasia. No hoi, hoi! Turma vielä, sama jatkuu vielä, ei vielä! Kädet tarkkana! Ja omat kädet pelaa! Nyt te Jukki, sinne vaan! Jatkat vaan! Noin! Just noin, hyvä! Ja uudelleen! Jukki, polvi! Ja meet sinne lähelle! Meet lähelle ja vielä polvi! Meet vaan! Oi! Nää torjuu! Kokeile takakäsi! Kunnon suoritus, Jukkis! Oi! Älä lyö! Ja heti tarkkana! Nyt Jukkis tarkkana! Lähtee pelailee nyt! Jääpä seisoo kehän keskelle! Hyvä Jukki, selkeä hyönit! Nyt te! Hyvä! Just noin! Hyvä Jukkis! Väännä! Kova takajalka! Siin meni kova takajalka! Oi! Jukkis, kova takajalka! Heti takasin! No mitä jakko? Heti takasin! Niin menee röhtämään tämän. Oi! Ei näitä ei haittaa! Hyvä Samuli! Jos tulee pari muuta vaan, koittanut määrin päähän. Asin mä röyhkentä! Säkki tulee jopa tulla! Noin, hieno! Sitten tulee niin sit vielä, muuten on sun matsi. Valtasi maltti. Ukko arvo. Just toi! Hyvä! Nyt oli kunnon pakelka päähän. Okei. Hyvä, nytte! Hieno! Vastapallo tulee sen matsi. Kova takajalka! Just toi, jatka toi vaan! Just toi, jatka vaan! Ai! Nyt Jukkis! Ja töitä vaan! No kova takajalka siitä! Avetta! Noin! Ja töitä vaan! Oi! Jatka vaan! Aina kaverin tulla! Ei mitään! Tuomari äänin 3-0. Voittaja on Sininen Kulma, Samuli Närhi!